Mikko kilpailussa. Kisa mennyt ihan niin hyvin, että hyvä siitä, niin on muutkin mennyt. Tästä on mennyt väkeä vaikka kuinka paljon ja väkeä riittää edelleenkin. Niin arvoisa yleisö, minä toki tiedän, että kannustatte juoksijoita siinä vaiheessa, kun he tulevat maaliin, mutta saatatte näitä lähtiöitäkin kanssa. Ei muuta kuin kättää yhteen ja huutoa perään kyllä. No ei muuta, niin kannustetaan pikkusen liian kovaa alkuvauhtia. Tavoitteellisesta liikuntasuorituksesta, joka vaatii sitä, että on todellakin käyty harjoittelemassa liikkumassa aikaisemminkin ja nyt sitten kevään ja kesän liikunnasta tulleita positiivisia kokemuksia ja muita, niin niiden vaikutuksia tänään sitten pikkuisen mitataan. Tästä meidän rullaavasta lähdöstä on kellon mukaan jäljellä vielä 7 minuuttia. Sulkeudu, niin joka tapauksessa ennakkoon määrätty lähtöaika on sitten tässä rullaamassa lähdössä käytössä.